Tää on nyt meidän uusi majapaikka täällä Arussassa. Tupla kahvit. Tupla Afrikafeet. Täällä tehdään leffoi pari päivää. Ja mietitään mitä tehdään seuraavaksi. No niin hei, mitä me tehdään? Me tehdään sen mitä textbook cases ei ikinä saanut tehdä. Me tehdään se nyt se virhe, mitä ollaan vältetty tää koko aika. Aina otettu sunnuntai aamulla lariam, meflokiini, 250 grammaa per naama. Malarialääkit, aurinko on just laskenut. Laskee parhaillaan. Niin siis minkä takia nämä suositellaan otettavan aamusta on, että ei tulisi mitään vaikutuksia ja sivuoireita yöaikaan. Ja me ollaan nähty 2 päivää sitten, nähtiin jo semmoset sätkyt, että tossa oli leijona. Ja mä heräsin yöllä ja oli se, että Tomas, tossa on leijona tossa. Ja mä monesti nukuin ja heräsin ja sitten kun meillä roikkuu pyyhe tossa noin TVn alla, niin se näytti yöllä ihan leijonalta. Ja siihen ei vaikuttanut meflokiinit ollenkaan. Nyt vedetään no sitten. Kyllähän me ollaan näin nyt syöty monta viikkoa. Voihan me ollaan melkein puoli vuotta putkeen vedetty tällaista nuppia pehmentävää. No, otetaan sille. Pistetään elämä villiksi. No ehkä me ei mennä nukkuu ihan vielä. Leijonat hyökkää kimppuun. Mm. Varmaan hyökkää. Toivottavasti ei käy huonosti. Sehän nähdään. No niin, näitkö mitään liskodiskoititta yöllä? En mä nähnyt. Mä nukuin tosi hyvin. Pelotti vaan. Joo. Näit sä jotain? Joo. Mä näin mun entisestä työpaikasta jotain unta, että mä menin sinne ihan tällaisissa rääsissä risuparrassa. Ja siis kaikki tuli vaan kättelee minua ja sit mua nolotti ihan hirveesti. Mä vaan olin silleen. Niin ja yöllä näkyy, että joku taskulampun kanssa menisi siellä ulkona, mut äkkiä mä tajusin, että ei oo mitään. SNT. Niin aika hyvin pärjättiin. Mä ollaan ihan hyvin tässä. Mä oon niin paljon meflokiiniin kehossa, että ei tuntunut missään. Ei tuntunut missään. Noni, mitäs me nyt sit keksittiin? Mihin me mennään seuraavaksi? No kun siis ei tiedä, meillä on enää 2 yötä täällä jäljellä. Ja tuntuu, että me ollaan Tansaniassa nähty aika paljon kaikkea jo. Mm. Ja nyt mietitään sitten, että pitäisikö meidän tähän maan sisällä vielä jotain nähdä vai mennä jonne toiseen maahan Afrikassa vai jonne ihan toiselle mantereelle. Niin, se on niinku, että ihan aikaa olisi vaikka muille niin, jakaa. Miettiäkin kun on vielä jäljellä, että vielä niin pystyisi jotain isompaakin tehdä. Mutta se on vähän, että mitä haluaa tehdä. Mm. Et tiedä, mitä haluat. En mä tiedä. Niin. Mä haluan päästä sinne purjehtiin. Mm, se olisi kyllä kiva. Mm. Mut minne purjehtiin? Nee. En mä sitä tiedä. Me ollaan nyt sisämaassa, et ei täällä ole purjeveneitä. Mm. Mä tiedän vaan sen, että mä haluan päästä purjeveneeseen purjehtiin, mut mulla on ihan sama minne mennään. Mm. Kaikki on niin sika kaukana. Nyt täytyy miettiä, pitäisi miettiä noita viisumeita, että jos mennään jonnekin Brasiliaan tai jonnekin Etelä-Amerikkaan, niin sitten pitää niinku varmaan Dar-es-Salaamista, vai onko Cape Townin suurlähetystöä? Tällaista suunnittelua. Mm. Kun ei ole suunniteltu mitään vähän aikaa. Pidetäänkö tänään semmoinen suunnitteluilta? Siihen tarvitaan kartta ja punaviini. Yeah. Ehkä valkkari, jos on kylmässä. Ja niin kuin Suomessa. Mä en muista, milloin me ollaan syöty viiniä. Australiassa joka päivä. No ei joka päivä, mutta siis siellä nyt oli niin hyvät viinit. Eli onko sit suunnitelma, että tänään käydään ostaisi punaviinipullo ja etsitään maailmankartta ja sit aletaan miettiä, että minne me halutaan seuraavaksi lähteä. Joo, ihan niin kuin Suomessakin ennen ikilomaa. Mm. Tää on se game okay plan. Okei. Okay. No niin. Lähdetään laittaa postikortteja, joulukortteja siis Suomeen päin. Löysin Nerun postitoimisto ja pitäisi löytää eka kortit ja sitten postimerkit jostain. Ja koitetaan lähettää ne. Toivotaan, että tulee ajoissa perille. Niin, tai tulee ollenkaan perille. Niin. Se on ihan postin siesta kesti niin pitkään, että ne ei jaksa tuottaa. Ei mennyt ihan aikataulujen mukaan. Me tultiin nyt syömään. Istutaan täällä. Meksikolainen paikka. Otetaan takot.
Okei, siitä vaan. Näyttää aika hyvältä. Me pidetään tänään semmonen matkan suunnitteluilta. Eli meillä on täällä kartta, pelilauta. Sitten meillä on tee se itse viinilasit ja pullollinen. Hei, mä oon täällä neken. Pullollinen punaviini. Jos näillä ei niinku saada matkasuunnitelmia tehtyä, niin johan on kumma. Et nyt on niinku tavoitteena, että tietää, että minne lähtee 2 päivän päästä. Ei kun 3 yön päästä, koska meillä on 3 yötä vielä tässä paikassa. Niin, eli parhaat ideat yleensä keksitään silleen ihan täysin perseet. Nyt haetaan vaan vähän... Flexit! Rohkaise vaan. Sano vaan. Niin. Oi vitsi, siinä on komea parta miehellä. Tänään on niinku viimeinen päivä tätä kuuta, että se pitäisi ajaa pois, jos meinaat osallistua siihen Movemberiin. Suomen kansa päättää, osallistuunko vai ei. Eli millaisen viinilasin sä haluat? Kuinka paljon? Pienen. No mut sano. Tästä, tosta. Vaikka tosta. Tästä. Okay. Nyt on eteläafrikkalaiset punaviinit kaadettu ja ihan hienot kupithan sä Tomas teit. No, kiitos. Mitä? Eikö se ole hyvää? Hyi. Oliko tässä korkki tässä viinissä? Oli. Mitä pikkunaksui sul siellä oikein on? Suolaa. Yes. Ja koska me ollaan nyt oikeesti Arushassa, niin me aloitetaan tää Afrikan tähän pelaaminen tuolta pelilaudalta. Kyllä, kui siistii. Tää pistää niinku ihan toiselle leveleille. Mut samat säännöt muuten, eiks joo, vaan? Joo. Eli tonne pitää päästä sitten, kun on timantti löytynyt. Jep. Ihan hyvä viini on. Ei mitään valittamista. Okay. Eiköhän aloiteta sitten pelaaminen. Joo. Monta seteliä piti jakaa kaikille. Titalla on semmoinen tunne, että tuolla on Afrikan tähti. Tangieris. Ja kun Marokossa. Marokossa. Eipä ollut. Ei onnistunut. Huonosti kävi. Joo. Suvuki. Matka jatkuu. Toivottavasti tää ei ole kohtalo. Cape Town. Rosvo-sektori. Ehkä me ei vaan mennä Cape Towniin at all. Toi näyttää aika pahalta. Menin köyhänä merimiehenä tosta merenpoikki ilman mitään rahaa. Se kuulostaa aika paljon niinku sit Crew Seeker, Crew Bay jutulta. Päädyin Cape Towniin kokemusta rikkaampana, mutta vain, että minut ryövättiin. Mietitään titta vielä. Cape Town ei ole nyt kyllä ihan kärkipaikoissa. No mites meidän Afrikan tähdet oikein sujuu? Tää näyttää nyt aika jännittävältä, koska Cape Townissa tuli rosvosektori, eli sinne ei varmaan kannata lähteä. Ja Afrikan tähteä ei ole vieläkään löytynyt, täällä on enää 3 paikkaa, missä se saattaisi olla. Yksi on Egypti, yksi on Suakin, mä en tiedä mikä se on. Ja sit kolmas on toi Saint Helena. Joo. Ja se, minne me ollaan ajateltu, että ehkä lähdettäis purjehtiin. Jos se löytyy sieltä, niin sitten meidän on pakko lähteä purjehtiin. Ja pakko mennä Saint Helenan kautta. Niin. Mut, niin helvetti. Vähän kuumottaa noi Crew Seeker ja Crew Bane, noi ilmaiset kyydit, kun siellä on tollanen rosvo. No, jatketaan. No niin, Titta, nyt ollaan jännän äärellä. Viimeistä nappulaa myöten. Satamakaupunki Sudanissa, Punaisen meren rannalla, on Suakin. Eli Sudanissa. Ja täällä on enää Saint Helena tai Suakin, että missä se Afrikan tähti voi olla. Minähän ostan tämän. Eli Afrikan tähti on pakko olla tuolla, Saint Helenissä. Ihan älytöntä. Mutta tässä voi vielä tapahtua vaikka mitä. Tuossa on 2 merirosvosektoria tuossa Saint Helenan ulkopuolelle. Joo, ei nuolasta ennen kuin tipahtaa titta. Tuossa on näet se 2 mustaa aukkoa ennen ja jälkeen Saint Helenan, missä Afrikan tähden siis pitäisi olla. Niin ne on merirosvoi. Ja me ei ole vielä törmätty merirosvoihin, vaikka on lähet ollut pari kertaa. Mut tää voi ehkä niinku... Mä en tiedä mitä tää meinaa. Katsotaan. Tää voi määritellä sen, miten tässä meidän reissus käy, et uskaltaako tonne merelle edes mennä. Se on sun heittovuoro. Pääsetkö sä sinne jo? Eli 2. Älä heitä 1. Älä missään nimessä heitä 1. Älä nyt kuumota. 4. Eli sä pääsit ohi.
Ja Merite itse tultiin tänne ihan niinku oikeesti elämässä tultais. Sataneen menee pankkiin. Ja nyt katsotaan. Tiedäs me googlettaa mitä Saint Helena meinaa. Niin siis tää on voitto. Mä voitin. Hyvä peli! Sinne Afrikan tähti toimitettiin nyt turvallisesti Tangieriin. Hyvin pelattu, hyvin pelattu. Haluatko vähän analysoida tätä, että mikä tässä nyt oli tää juttu? Joo. Mikä on Addis Abeba ja Egypti? Ne olisi niinku semmosia... Ja Saint Helena olisi niinku, tää on niinku joku tämmönen niinku Destiny. Tää on kohtalo. Ja täällä olisi kaksi tämmöstä jotain niinku... No pitäisikö meidän selvittää, että mikä toi Addis Abeba ja Egypti, että pitäisikö meidän lähteä sinne? Niin. Vai lähteekö me Saint Helenaa? Okay. Niin, mä oon nyt vähän siis tää nyt kertoo aika paljon. Meidän, me ollaan alusta alkaen Australiasta asti jo sanottu, että me tullaan Cape Townista menee purjeveneellä tänne. Eli vähän niinku tää Afrikan tähti pelilauta ties sen, että te tuutte menee tänne. Tää Afrikan tähti sanoo sen, mut tää mua pelottaa. Cape Townissa on rosvo. Ei meitä oo kertaakaan täällä Afrikassa ryövätty. Ei oo kertaakaan ollut lähetä edes piti tilannetta. Mut toi on vähän silleen, että et lähetääks me seilaa sit merirosvon kanssa täältä näin. Mä en tiiä. Meidän pitää vähän miettiä. Mä oon semmonen, että mä uskon niinku merkkeihin ja destiniin. Niin, mä uskon kans merkkeihin. Koska tää on niinku ainoa mesta, missä Afrikan tähti olisi voinut löytää, että tää puhuttelis meitä. Se löytynyt mistään muusta, niin se olisi ollut silleen, no joo, tää on peli, mut kun se löytyi. Ja se oli viimeinen nappula. Eli viimeinen mesta Afrikassa, Titta, on Saint Helena. Mieti sitäkin. Mm. Eli meidän viimeinen kosketus Afrikkaan, kun me lähdetään meriteitse, on Saint Helena. Eli niin, tässä on jotain perää. Tässä on niinku joku semmonen, niinku, mä uskon, että tässä on joku merkitys. Jatketaan viininmaistelu ja mietitään. Joo, vähän olisi viiniä vielä jäljellä noista muovikupeista. Pohditaan. Tuliko malaria sätkyi? Ei tullut, muuten vaan vähän levoton yö. Joo, en mäkään nähnyt mitään pahojunia, et ihan hyvin meni. Nyt lähdetään kohti uusia seikkailuja. Joo, meidän matka käy tänään kohti Dar es Salaamia. Hypätään tuossa aamubussiin ja se olisi taas semmonen 10 tuntia bussissa luultavasti, jos ollaan positiivisia. Ja sit mennään suoraan lentokentälle. Me ei viittitty ottaa muutaman tunnin takia hotelliin, niin me mennään sinne nukkuun. Huomenta, Pan. Mitä sä teet? No, yritän nukkua. Niin, ollaan aikaisemminkin nukuttu lentokenttä. Afrikan kenttä ihan mikä tahansa muukin kenttä. Ei kai sillä nyt niin väliä. Ei kai sillä. Ja sitten mulla on tässä näin, kun mennään pimeydessä liikkumaan, niin tämmönen feikki lompakko. Jos meidät ryövätään, niin mä heitän tänne. Täällä on vaan pari sellaista käsivaippia. Perspyyhkimisliinaa. Näillä mennään. No mut nyt lähtee malaria vapaalle alueelle. Joo. Ei tarvi enää noita lääkkeitä syödä. Joo, lähdetään kohti Daariin. Mm. Ja siitä sitten etelään. Kohti Johannesburgia. Jee! Yeah. Kävettiin pilkko pimeästä tänne, oli vähän kuumottavaa. Ei käynyt mitään, täällä ollaan. Onneksi oli vaan lyhyt matka, et ihan muutama minuutti. Niin. Nyt ollaan Dar Express -bussissa. Lähdetään kohti Dar es Salaam. Ja sit kohti Etelä-Afrikkaa. Wow. Huomattiin just, että täällä bussissa ei ole vessaa. Että on niinku joku 10 tunnin matka varmaan. No,
Eiköhän tää tästä. Mitä siellä on Tomas käynyt? Uhuhu, läheltä piti tilanne. Joku rekka on kaatunut tuonne tielle. Nyt kaikki ryntää sinne kattoon, mikä on hätänä. Se on ollut tapana, että jos on onnettomuus tien päälle, niin kaikki ryntää auttaa. Siis kato näitä ihmisiä, kaikki ryntää auttaa, juoksee tuolla. Mä en tiedä, ryntääks ne auttaa vai meneekö ne katsomaan vaan. Voi olla, että ollaan myöhässä, mutta onneksi meillä on 10 tuntia etuaikaa. Ja tästä ei mennä minneen. Mutta niin iso sumppu ja koko ajan tulee enemmän ja enemmän rekkoja ja enemmän ja enemmän ihmisiä. Bussilla asteittain jengi ryntää ulos kattoo, mikä on hätänä. Ehkä nyt vedetään upari. Ja mennään jotain kylätietä pitkin yli tän suupuun. No nyt me peruutetaan. Niin me peruutetaan, joo. Pois tästä. Tää peruutellaan. Crazy! Monta tuntia lennonlähtöä? Kello on 1. Lento lähtee. Lähtee 4 yöllä. 4 yöllä. Okei. Okay. Jos kello on nyt 1 ja 4 yöllä lähtee lentoon. 15 tuntia. No. Ei ollut ehkä ihan paras idea lähtee täältä pikkuteistä. Koukkii tää. Näyttää aika pahalta. Täällä on niinku pikkutiellä kaikki maailman bussit jumissa ja autot, kun molemmista suunnista tulee isoja autoja. Eihän tässä ollut mitään järkeä. Niin vois sä kuvitella, että Kisin Kasin kyläyhteisön läpi menisi tämmönen motori. Eihän siitä tuu mitään. Ja molempiin suuntiin. Bad idea. Me ollaan varmaan monta tuntia täällä pikkutiellä. No, onneksi meillä on hyviä aikaa. No niin. Siellä meni kumipuhki tolla bussilla. Nyt ainakin odotetaan täällä kaikki. No. No meillä on vielä aikaa. Joo, 15 tuntia. Loppumakka sitten taksilla. On vähän hullu liikenne täällä tänään. Joo. Kauheet ruuhkat. Se nyt on aina. Mut nyt ollaan menossa kohti lentokenttää ja tää on joku 45 minuutin matka vissi yhteensä. Mitä tää maksaa? 25 tonnia, eli ei oo paha hinta. Tyyppi oikas kävelytiellä niinku joku kilometri. Mentiin niinku jalankulkutiellä tän pahimman ruuhkan ohi. Ei oo vissi ihan laillinen taksi tää. Ei laillinen, mut tää on niitä hyviä tyyppejä. Tää ei yrittänyt vedättää niinku ne muut. Tai katsotaan. Nyt on lähdön tunne. Katsottiin, että ihan kuin oltais Helsinki-Vantaan lentokentälle tultu. Nyt mennään! Meidän lento lähtee 04. Eli joskus 8 tunnin päästä. Ja tässä ollaan kyllä aika hyvissä ajoissa. Yes. No mut hei, pole. Nyt lähtää syömään. Me ollaan syöty tänään vielä yhtäkään ateriaa. Hei, mennäänkö tonne? Tasty life! Tää markkinointi puhutteli Tittaa. Lover combo. Mimi na we milele. Yeah. Joo. Okei. Okay. Yes. Ja hei muuten. Tärkeintä ei ole se, miten sä pääset paikkaan A, paikkaan B ja kuinka nopeasti, vaan se, että me pystytään hengissä ja ollaan elossa. Niin ollaan kiitollisia siitä. Se on tärkeintä Afrikassa. Niin on. Ei ole nimittäin itsestään selvää, että pääsee turvallisesti. Tänäänkin nähtiin monta onnettomuutta. Ihan sikamonta. Mm. Täällä on pitkiä jonotuksia. Onks meidän lento siellä? Se lukee jotain delay. Me ollaan nyt 25 tuntia matkustettu ja vielä olisi 12 tuntia edessä. Nyt lähdettiin eilen aamulla vähän aikaisemmin kun aurinko nousi, niin Arushasta ja nyt ollaan Etiopiassa. Haluatko Tomas kertoa missä me ollaan? Mä en ole ihan varma missä me ollaan. Tää on joku Addis Abeba. Kumminkin Afrikan tähti pelilaudasta näkyy tää paikka. Addis Abeba. Aika pitkä matka ollut, eka lento takana ja täällä on nyt vaihto. Ja sit lennetään toisella koneella Johannesburgiin. That way. Okay, thank you. Kaikki ruumat. Tilat on täynnä. Miten me saadaan ikinä nää meidän kamat mahtuu minne? Tämä on sika iso kone. Niin. Mikä meidän paikka on? 18K ja 18J. Tässä näitä kohta on 16. Siinä on. 17 tässä. 18.
Tässä on meidän paikka. Tomaksen kohokohta on aina lentokoneessa tää elokuva tarjonta. Mitä sieltä löytyy? Täältä löytyy kaikki. X-Men Apocalypse ja Birdman. Ja... Sä et taas kaihin nukkumaan. Joo, täällä on kaikkea international. Toi kiinalainen elokuva, missä on jättiläisiä. Kuinkas monta tuntia? Onks tää joku 6 tunnin lento? Sä ehdit kattoo ehkä 5 leffaa, 4 leffaa. Ehkä hyvä tuuri kaksi semmoista kriitikoiden ylistämää. Blockbusters, katsotaan mitä sieltä löytyy. Oi. Kaikkea just semmoista, mistä mä en maksaisi. Minne, Tomas, ollaan tultu? Ihan niinku unelmien paratiisi, niinku mökki, omakotitalo, majoitus, suihku, amme. Ja siis tämmönen Airbnb-talo. Ja onpa niinku hieno. Ja iso keittiö, jättikeittiö. Ja sitten täällä on 3 koiraa. Yeah, Lili. Yeah. Hello, Lili. Eli kuulemma todella rauhallinen paikka, kuuntele. Linnut laulaa. Mennään kattoo ulos. Ja mehän ei olla nähty nurmikkoa viimeksi Serengetissä, se oli ihan kuivaa ruohoa. Nyt katoppa tätä. Siis tää on niinku kato tämmönen unelmien koti. Kato. Jättitalo. Tuo on puutarha. Ja ihan mieletön. Ja täällä on niinku 4 koiraa. Nuuskia pitää huolta, että kaikki on kunnossa. 3 niitä oli kyllä. Onks 3? No joo. Toby, Lily ja Daisy. Joo, Daisy, joo. Joo, joo, siis kato mikä meistä. Saadaanko? Tää on muuten hyvin lähellä Sunshine Coastia Australiassa, eikö se oo? Hyvin lähellä. On grilli ja on tosi paljon vihreitä, on tämmönen niinku tosi niinku... Tää on vaan ehkä melkein 20 euroa hyvältä. Ei oo, kun 15 euroa. 15 euroa? Niin $20, jenkkidollaria melkein. 15 euroa yötä. Joo, ihan mieltä. Ja 3 minuutin kävely kauppakeskukselle, mistä me mennään kyllä hakemaan niin herkkuu, tittä. Nyt herkuttaa, nyt naatitaan. Joo. Yeah. Mikä tää olikaan? Toby.